Larsen. Eli jälleen viime keväänä edustamassa maata. Eli Tanskaa MM-kilpailussa. Ne olivat 4. MM-kilpailut Larsenille, joka tarjoilee nyt Immoselle. Viitulainen. Sitten Batna ja 1-0. Enää ei osu tolppaan, vaan nyt painuu kiekko. Verkko perukoille, Jukurin 4 iskee Oskars Batna, maalitekijä. Viitulaisen kautta kiekko syvään, Kukkonen ja Batna perään. Ja Jukurin 4 saa jälleen päädyssä paineen, sieltä Batna ronkkii kiekon itselleen. Ajaa väkisi maalille ja kääntää 2-0. Oskars Batna, illan toinen osuma, jossa 17-20. Ja Jukurit 2 maalin karkumatkalla.